Seitasäätiön mediapajalla on käynnistynyt kyläkuva-hanke, joka tuottaa esittelyvideot Sodankylän kunnan sivukylille. Hankkeeseen on sitoutunut 16 kylää. Aska, Kelujärvi, Kersilö, Kierinki, Lokka, Madetkoski, Orajärvi, Puolakka Vaara, Luosto, Rajala, Raudanjoki, Sassali, Sattanen, Syväjärvi, Torvinen ja Vuotso. Kyläkuva-hankkeen rahoittaa Liider Pohjoisin Lappi. Kylien osuus hankkeen kustannuksista on 10 prosenttia, joka voidaan suorittaa talkootyöllä. Hankkeen aikana kylille tuotetaan itsenäiset esittelyvideot sekä videoidaan kylien historiaan liittyviä haastatteluita ja tarinoita. Paikkakunnalle muuttava ja paikkakunnalla jo asuvat saavat videoiden avulla kylälähtöistä ja kattavaa tietoa kylien tarjoamista mahdollisuuksista. Videoilla tuodaan esiin muun muassa elinkeinotoimintaa, luontoa, maisemaa ja käyntikohteita, harrastustoimintaa ja aktiviteetit, tapahtumat sekä kylän arkia eri vuoden aikoina. Näytetään siis elämää Lappilaisissa kylissä. Mediapajan työryhmä tekee yhdessä kylien asukkaiden kanssa tarpeiden, ideoiden ja tietojen pohjalta kylistä kertovat käsikirjoitukset ja kuvaussuunnitelmat sekä toteuttaa niiden mukaiset kuvaukset vuoden 2016 aikana. Kylät osallistuvat käsikirjoitustyöpajoihin valitsemallaan työryhmällä. Työpajossa haetaan kylien tarinat – imago ja identiteetti sekä kyläläisten oma näkökulma siitä, miten he haluavat esitellä kyliensä historiaa, nykyisyyttä ja tulevaisuutta. Käsikirjoitusten pohjalta laaditaan kuvaussuunnitelmat ja aikataulut vuoden kestävälle kuvausjaksolle. Kuvaussuunnitelmien mukaisesti kyläyhteisö osallistuu tuotantoon mahdollisuuksiensa mukaan muun mm. muassa kyläkuvan ja kuvauspaikkojen maisemointiin, kuvausjärjestelyihin, esimerkiksi kuljetukseen ja opastukseen. Tietysti kylien asukkaat ovat myös oman elokuvansa pääosissa kylistä kertovan toiminnan kautta. Kuvauksissa kertyneistä materiaaleista editoidaan käsikirjoituksen mukaiset esittelyvideot, joiden ensi ilta on syksyllä 2017. Videoiden esityspaikkona toimivat YouTube- ja Vimeopalvelut, palvelut kylien ja kunnan internetsivut, sosiaalinen media – Lapin markkinointia tukevat internetsivustot sekä messut ja eri tapahtumat. Videot toimivat hyvin myös opetuskäytössä. Hankkeen aikana kylin annetaan myös koulutusta sosiaalisen median käyttöön ja videoiden hyödyntämiseen. Kyläkuva-hanke aktivoi kylät tekemään oman elokuvan, josta on iloa ja hyötyä nyt ja tulevaisuudessa.